Morjesta vaan ja saas taas uuden videon aikaa. Tässä ensin mä haluan puhua tästä asiasta. Semmosesta, että kritiikki on tullut sen verran paljon, että jos sä ette joka päivä video, niin sit tulee heti hirveä, että vittu miksei sä oltais saatana. Että. Joo, mutta siis syynähän on tosiaan se, että kun mulla on videoideat loppu, okei, on niitä vielä. Mä haluan tehdä siis harvemmin, että mulla on motivaatiot enemmän. Et siinä on syy, miksi ei tule usein videot. Ennen tuli. Mats Gamer, jos katsot tätä videoa, tee jotain sun koneella. Et ole 3 viikkoa tehnyt mitään. Mutta joo, mennään makutestiin. Ja se on Postmust Spring, tämmönen kevään limppari kautta kesän. Mitä tää oli? Joo, vitsit. Vittu. Vesisokeri. Hiilidioksidin veriäisen aineet. Valmistettu ohrasta, joo, hieno juttu. Mauste, tiivistä aromit, seilantoaineet, natriumkloridi. Älä kuohda. Nonne. Haju. Muistuttaa hyvin paljon julumustia. Maistaa. En tiedä, että tästä tulee semmonen julmusti, jos tiedät, se joululimppari. Tulee hyvin paljon mieleen se. Entäs muuta? Tässä vielä arvostava arvosana. Joo. Arvosanahan melkein on tää 9+. Todella hyvä. Suosittelen maistamaan. Kannattaa. Joo. Mut nyt ei taas tuu pari päivää video. Lomahan alkaa tossa lauantaina, niin mä teen sitten sunnuntaina videon. Tai maanantaina. Riippuu vähän. Tai ehkä tiistaina. Joo. Joku päivä tulee kuitenkin. En nyt tästä lupa milloin, mut parin päivän sisällä. Kautta 6 päivän sisällä. Niin tulee uutta videota. Kiitos, kun katsoit, se on morjens. Ja laittakaa kommentteja, mitä voisin tehdä. Ja moikka, kiitos, kun katsoit.